Kolmas on kokemus, ja se tehdään sillä tavalla, että etsitte itsellenne parin ja sitten kierrotte toistenne haarukalla 5 minuuttia, kymmenen minuuttia, ja sen jälkeen yritätte piirtää, miltä se haarukas tuntuu. Se on piirtää esittelemään tai jotenkin metaforisena, mutta kuitenkin yritätte piirtää sitä hankalana tai jonkun mielestä mahdottomana, kun pidettävä asia kokemusta. Jos ei halua sotkia muuta eikä halua